Ja tervetuloa Kyselijä Virtapaine pariin jakso 5 ja kausi 2. Elikkä toiseksi viimeistä viedään, että tänään opetellaan vähän potkimaan. Ja elikkä nyt me tehdään tälleen eka, että me valitaan, tai anteeksi, otas tää nää. Elikkä tässä tarvitaan viret laukas jahmukäylle takan päälle 4 kolikkoa maksaa, ja viret toimintoi, apua. Miksi siinä on tullut i-väliä? Potki käyttäjä ulos, elikkä tässä ne ovat. Sitten me tarvitaan pantsaa laatta kun sellainen, mihin voi kävellä. Otan täältä, tämä on jo valittu tänne. Sitten meillä on täällä tämmöinen, ja mä oon kirjoittanut tänne viestin, että et ole tervetullut tänne. Eli kun potkii, niin siihen tulee tollanen viesti. Ja tätä voi viivästyttää jopa 10 sekunnilla. Sitten, koska mä en itse pystytään kävelemään, sillä tää sanoo syyksi, että olet huoneen omistaja ja ei pysty toteuttamaan tätä, niin mä olen tänne ottanut minun yhden hahmoni. Ja kokeillaan sillä sitten tätä hommaa. Elikkä nyt ollaan täällä ja sit kun me mennään tänne ja kävellään tuohon laatalle, niin sehän heittää luonnollisesti meidät ulos ja sanoo, että et ole tervetullut tänne. Ja nyt ollaan täällä. Eli, niin. Ja sit kun mennään takas tänne, niin ei näy enää huoneessa ja näin. Elikkä tällä ei pysty tekemään vaikka jotain pelejä ja tällaista. Mutta se oli tällä kertaa tässä. Vielä ensi jakso on ja sitten loppuu. Kaikki hyvä loppuu aikanaan, vai onko tämä sittenkään niin hyvää? Nähdään ensi videon parissa. Kyselijä kiittää. Se on moi.